Tietääkö se herra kauppias, mikä se tämä on? Mikä? Jaa, joku keppi kai. Mm. Kuulkaa, tässä minä tarjoan teille 100% alennuksella pikavierailun aulakko. Ei, kiitoksia pikavierailun aulakko. Kuulkaas kauppias, tässä kepakossa on erikoista se, että se puraisee humpuukin kauppiaata takapuoleen. Noin! Au! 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 Lopettakaa! Ai, se sattuu! Ai, kai teillä on kivun poisto, härveli. Ja takaa musta apuutinkin. Hei, seille! Lopettakaa nyt jo! Au! Au! Au!